No niin, se olisi hyvää huomenta oikeastaan, ja itsekin on noussut koko laudun aikaan ylös. Ja musiikkia tuli kyllä hyvin kuunneltua nyt just hetkistä musiikkia. Ne toimii. Musiikit toimi loistavasti, niissä ei ollut mitään sanomista. MP3-musiikit toimi hyvin, musiikkivideot on loistavat. On tyytyväinen tablettiin, sillä pystyy hyvin kuuntelemaan musaa. Musiikkivideot näkyy läppärästi, akku kestää helkati hyvin. Se on 5/5, ja sit kun on noin hyvät kuulokkeet, mikä meikäläisellä on audioteknikit on, mutta sit ainoa mikä niissä on se huono puoli, niin liian pitkä johtuu. Sitä tossa yksi kaverikin, mä näytin sille niitä, niin sekin ihmetteli, että miksi siinä pitää olla noin pitkä johto niissä audioteknikeissä. Että en tiedä sitten, mitä järkeä siinä on. Lyhyemmälläkin johdolla sillä pärjäisi ihan mukavasti. Joo, aurinkokin alkaa sieltä paistelemaan, ja pieni pakkanen tässä, vähän tuulee. Mutta muuten ihan hiljainen, aika rauhallinen päivä tulossa, ja tälläin täällä aika hiljasta näin aamusta on, ja kello ei ole vasta kuin 8:21 tässä, ja varttii vaille meikäläisellä alkaa hommat, ja varttii vaille 9, ja tällaista. Tässä on melkein yli puoli tuntia meikäläisellä aikaa tässä, kun mä katsoin kelloa tuossa, kun pysäkille jäi, niin puoli tuntia se oli vartin yli pysäkillä. Tämmöstä. Mitäs muuta? Ei oikeastaan tän ihmeempää. Lunta täällä on jonkun verran lunta, ja tämmöstä. Aika hiljainen on Lempäälän kylän raitti. Ei nyt ihan Lempäälää vielä, mutta melkein. Joo, jatketaan kävelyä tässä. Pikkuhiljaa eteenpäin mennään. Tällään näin se sitten. Meikäläiselläkin nämä aamut alkaa sitten tästä. Hipastaan sitten eteenpäin. Ja tämmöstä. Joo. Kylläpä se on hiljasta. Linnut vaan laulaa eikä mitään muuta kuulu. Ja joku raktori sieltä tulee ja tällaista. On aika hiljasta on. Ja tämmöstä. No niin, vahingossa painoin nauhoituksen pois päältä, kun mä kuvasin. Ihmettelin, kun mä höpätän jotain ja se ei enää kuvaakaan mitään. Ja ei mulla sen ihmeempää tässä ollut, että tälläin tää päivä meikäläisellä alkaa tästä. Ja katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessaan ja tällaista. Joo, mennään kohta yli tosta, tien yli kohta. Mennään tästä tien yli. Joo. Joo, ei. Mulla on ollut sen sanomista täällä, että näin tää Lempäälä täältä heräilee tästä. Ja meikäläinen heräilee itsekin tässä. Katsella ja kuulostetaan vähän fiileä ilma täällä. Ainakin ottaa naamalle, kun ei ole mitään naamasuojaa nyt. Niin on vähän kylmä naamassa, kun jos olisi kauhea partakin tossa, niin se vähän lämmittäisi pikkusen, kun se tuulisi siihen, eikä sen läpi ei pääsisi kata tuuli naamalle suoraan iholle, niin nyt se oikein vilulla karauttaa, kato ihoa vasten nyt. Niin tämmöstä, mutta ei voi mitään. Nyt kun ollaan tän näköinen, niin ollaan tän näköinen. Tämmönen nuori kesäkolli, mutta tai mikä nyt nuori ja nuori, mutta tämmöstä. Ja kesäisestä mitään sanomistakaan, mutta ei mitään. Meikäläinen jatkaa matkaa täällä ja katsotaan, minkälainen päivä on tulossa. Ei ollut muuta kuin hyvät aamut kaikille. Ja meikäläinen jatkaa hiljaista Lempäälän tietä eteenpäin. Pitäisikö mennä K-kauppaan tai R:lle pelaamaan, kun on sitä rahaa, mutta en mä usko, että mä nyt meen pelaa mitään. Mennyt pelailemaan, kun ei ole sellaista tunnetta nyt, että voittaa. Mun eilen oli. Nyt on vaan semmoinen fiilis, että on kylmä.
ja tämmöstä. Ja sormet on aika tuntuu, että sormissakin on vähän kylmä, vaikka on nahkahanskat, niin on vähän viileitä sormissa. Niin. Ei mulla tähän aamuun ollut oikeastaan sen ihmeenpäin, että tässä sitten eteenpäin mennään ja katsellaan ja kuulostellaan. Ei muuta kuin oikein hyvää päivänjatkoa ja aamua kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.